Savukoski on merkittävä paikka, perinteinen emänkäyntipitäjä. Jo pelkästään jos muistetaan A.E. Järvisen tarinat. Sitten meillä on edelleen paljon koskematonta luontoa. Meillä on metsää, meillä on vesistöjä. Savukoski on ollut perinteisesti kahden meren lohen kutupaikka. Meillä on noussut kutemaan sekä perämeren lohi että jäämeren lohi. Meillä on esimerkki onnistuneesta hankkeesta viime vuodelta, kalastajan Savukoski-hanke. Tällä hetkellä meillä jatketaan ry:n puitteissa toimintaa, siirretään lohia. Lohien ylisiirrot ovat osa laajempaa tavoitetta. Tavoitteena on se, että meille rakennetaan Kemijokeen lohitiet, palautetaan lohet Kemijokeen, mutta senkin jälkeen, jos ja kun me saamme lohitiet, meidän pitää tukea tätä luontaista nousua näillä ylisiirnoilla. Kalastus itsessään on sellainen harrastus, että se yhdistää eri-ikäisiä ihmisiä, erilaisia ihmisiä. On vanhan polven kalastajia, on nuoria kalastajia, joilla on uusin haitekki mukana. Mutta olennaista on se, että harrastetaan yhdessä ja vietetään aikaa luonnossa. Luonto- ja erämatkailulla on itsessään hyvin tärkeä merkitys paitsi suomalaisille, myös ulkomaalaisille. Savukoskella on käynyt ulkomaalaisia ryhmiä kalassa, ja tämä koskee ei pelkästään Savukoskea, vaan myös muuta Itä-Lappia. Mutta on selkeä asia, että nimenomaan Savukoski on Itä-Lapissa se ykköspitäjä, mitä tulee erämatkailuun. Meillä on Savukoskella hyvin monenlaista tarjontaa. Meillä on hotelli Samperin Savotta, meillä on loma Joosula, meillä on Kemiharven loma. Jokaiselle löytyy varmasti Savukoskelta lompakolle sopiva paikka.